olla niin kuin aikaa rauhalliseen keskusteluun ja firma voi olla dynaaminen, ihmiset voi tehdä dynaamisia asioita ilman, että niiden täytyy näyttää koko ajan siltä, että niillä olisi ihan valtava kiire. Et siitähän tulee vaan niin kuin ahdistunut ja stressantunut oloympäristölle, jos joku koko ajan niin kuin juoksee. Ne mun työpäivät on aika erilaisia, että riippuu, mutta jos mä en matkusta ja mä matkustan puolet mun ajasta, mutta että jos on normaalisti täällä Suomessa, niin silloin mä tuun konttorille ja otan kupi kahvia ja katon vähän sähköisiä medioita ja sosiaalisia medioita ja siitä sitten alkaa. No mä käytän aika paljon aikaa ihan ajankäytön suunnitteluun, että itse asiassa suhteettoman paljon aikaa siihen, että miten mä käytän aikaa, niin ja kaikki alkaa oikeastaan, mä oon siis yhden yrityksen, pörssiyrityksen toimitusjohtaja ja suurin piirtein aloitan ajankäytösuunnittelun siitä, että miltä näyttää meidän niin kuin vuositavoitteet, vuosikalenteri ja sitten mä jaan ekaksi ajankäytön sellaisiin karkeisiin blokkeihin kuukaudet, yleensä 6 kuukauden jaksoissa, josta mä sitten alkoin tietyt viikot matkoihin, jossa mä tyypillisesti tapaan asiakkaita ja henkilöstöä ja sitten se lopun mä sitten jaan eri tavalla, eli mulla on tietty määrä ihan puhtaat tällaisia niin kuin rutiiniasioita, hallituksen kokouksia, johtoryhmäkokouksia ja muita. Niille on tietty aika allokaatio raportoinnille. Ja sitten mulla on tietty määrä sitten tällaisia ad hoc juttuja ja sitten ihan tällaisia ylimääräisiä. Ja näiden pohjalta mä rakennan sitä kalenteria. No mulla on sähköposti oikeastaan käytännössä niin kuin koko ajan mukana. Että mä hoidan saman tien kaikki sähköpostit aina pois. Et mä en ole itse asiassa niin kun joskus aikaisemmin aikoinaan työelämässä tuli tehtyä silleen, että aamulla luki sähköpostit tai tietyn alokoinnin teki niille, mutta mä oon tullut siihen tulokseen, että mulla on niin paljon asioita, jotka mä saan niin nopeasti eteenpäin, jotka sitten mahdollistaa sen, että muut pääsee eteenpäin hommissa, että mä hoidan ne saman tien pois. Ja sitten mä koko ajan käytän erilaisia filtreitä, joilla mä laitan roskapostilistoille erilaisia spämmäjiä, joita on tosi paljon. Että se on oikeastaan sellainen aktiivinen juttu, mitä mä teen. Ja toki mä niin kuin aamulla, kun mä syön aamiaista, mä saatan nopeasti vilkaista, että mitä on yön aikana tullut ja katsonut, jos se on saman tien sellaisia, mitä pystyy nopeasti hoitamaan, hoidan ne saman tien pois. Joo, kyllä mä teen sellaisia hyvin vapaamuotoisia. Mä teen yhden A4 ja kirjoitan siihen ne 5 prioriteettiasiaa, joita pitäisi saada niin kuin hoidettua ja pidän ne siinä ja katson vähän, että saanko mä nää milloin ja milloin tehtyä. Sitten ne varsinaiset to-do-listat niin on aika paljon sit sellaisia niin kuin firmatason planeja, että meillä on esimerkiksi 5 tavoitetta, mitä meidän pitää tänä vuonna saada ja kyllä mä hyvin pitkälle pyrin sitten niin kuin alkoimaan omaa ajankäyttöä myös niiden kautta. No tietysti käytän niin kuin älypuhelinta, mukana kulkee kannettavaa. Ja sitten mulla on työpöytä, jossa mä just itse asiassa sain sen, siinä on 3 screeniä, jossa mä pystyn jakaa tavallaan sitä asioita, joita mä teen samanaikaisesti. Että jos mulla on vaikka Skype-puhelu käynnissä, niin mulla on olla viereisellä screenillä sitten olla joku dokumentti, joku agenda, mitä käydään läpi tai muuta. Ja siinä pystyy portaattomasti niin kuin siirtämään dokumentteja screeniltä toiselle. Että se on vähän niin kuin iso elektroninen kirjoituspöytä. Ja se on itse osoittautunut tosi hyväksi. Sitten mulla on tietysti niin kuin videoneuvotteluvehkeet, eli käytännössä kamera ja mikrofonikaiuttimet siinä työpöydällä, että se mahdollistaa sitten tällaisen yhteydenpidon. No mulla on ihan sellaisia niin kuin tyhjiä blokkeja välillä, ja sitten jos on sellainen olo, että nyt tässä on isoja pohdittavia kysymyksiä tai muuta, niin sitten mä saatan jopa niin kuin raivata tilaa ihan puhtaasti sellaisella, että mulla saattaa olla ihan tyhjän näköinen päivä. Ja sitten mä saatan siellä nojella taaksepäin tuolissa ja niin kuin pohdiskella juttuja ja näin poispäin. No yksi on varmaan tietysti ollut tämä sähköpostien niin kuin hoitaminen saman tien silleen, että nopeasti katsoo, mikä on relevantti, mikä ei, ja hoitaa sen, että siitä ei koskaan tullut sellaista isoa backlogia, joka jollain tavalla tuolla. Ja mä luulen, että se on tullut tämän niin kuin mobiilityövälineiden myötä, että se on mahdollistanut sen. Ja varmaan sellainen jossain vaiheessa mä muistan, että mä tietoisesti lähdin siitä, että pitää buukata myös sitä ihan tyhjää aikaa kalenteriin. Et se on ollut toinen sellainen ihan niin kuin hyvä tasapainottava tekijä.